matsi on täällä Vuorisakassa päättynyt. Mitkä on nyt päällimmäiset mietteet? Puoliaika tulos. Saatiin täältä se kotiin vietäväksi, mitä about haluttiin. Eli meillä on realistiset mahdollisuudet jatkoon tästä otteluparista. Pitääkö jotain skarpata kotimatsiin? No ilman muuta meidän pitää hyökätä vaarallisemmin ja saada enemmän pallohallintaa. Kyllä tänään oltiin erittäin puolustusvoittoisella suunnitelmalla liikkeellä. Pelaajat oli tosi kurinalaisia puolustamaan, siinä me oltiin tosi hyviä, mutta pelin luonne vähän muuttuu. Meidän pitää hyökätä ja totta kai myös vastuulle tulee vähän enemmän erilaisia hetkiä käyttää tiloja hyväksi, mutta se on jalkapallo kotipelissä. Meidän pitää kuitenkin tehdä yksi maali vähintään. Oliko Baten pelissä jotain, mikä yllätti? No ei oikeastaan. Me oltiin aika hyvin se skautattu ja niillä on aika samanlainen pelitapa pelistä toiseen, että sieltä ei sinänsä oikeastaan yllätyksiä heidän pelaajien liikkumisessaan tai miten he hyökkäävät ja mitä alueet käyttävät hyväksi. Ja se oli aika odotettu. Saatiin muun muassa pidettyä numero 10 heillä Ivanic aika hyvin niin kuin kurissa. Että hän ei päässyt oikeastaan peliin varmaan sisälle niin hyvin kuin hän olisi halunnut tai kuten hän yleensä pääsee. Viikon päästä kotimatsiin, siinä on liput myynyt aika kivasti. Mitä sanoisit terveisiä paikalle saapuvalle yleisölle? Meillä on Telialla ollut aika hyvä historia näistä kovista peleistä viime vuosien tai jo pitkään HJK:lla ja tietysti munkin aikana. Ja me tarvitaan totta kai täystupa kannustaa meidät jatkoon, koska sinne me halutaan. Kiitos, Bana.